Morjesta kaikille ja tervetuloa tänne Mönkijävarikon studion pajalle. Tänään käsitellään rengasta, joka on legendaarinen Mudlite 1. Mikä tekee Mudlite 1 sitten legendaarisen renkaan? On tietysti se, että on varmasti yksi maailman myydymmistä renkaista. ITP-valmistama yleisrengas, joka toimii kuitenkin sitten ihan hyvin pehmeissäkin olosuhteissa. Tämä rengas on kuusikankainen. Tästä tekee todella suositun se, että tämä on todella kevyt rengas. Ja se keveys, mikä yleensä vaikuttaa kestävyyteen, ei ole osoittautunut ongelmaksi Mudlitessä. Ja toinen juttu, miksi tämä on niin suosittu, on tämä Mudliten kuvio. Eli kyseessä ei ole hirveän korkea pala, mutta tämä kuvion muoto on kokonaan V-muoto, ilman että sitä on isosti leikattu tältä väleistä. No tämähän tekee sen, että se rengas puskee eteenpäin eikä kaiva alaspäin. Eli jos palassa on isot holkkivälit, se tarkoittaa käytännössä sitä, että se rengas kaivaa itseään alaspäin. Mutta kun kuvio on yhtenäinen, liike tapahtuu suoraan eteenpäin. Tämä on se yksi syy, miksi Mudlite on ollut todella suosittu kautta aikojen. Kyseessä on siis pitkään 10 vuotta markkinoilla ollut rengas, eli ei ole kyse mistään uutuudesta. Ja tämä Mudlite on osoittautunut erittäin hyväksi nimenomaan suomalaisessa metsässä. Eli tätä rengasta tavataan todella paljon työkoneissa, metsätöissä, semmoisena yleisrenkaana, kun tehdään mönkijällä paljon erilaisia töitä. Ja rengas tosissaan kuusikankainen, kestävä. Tämä on semmoinen hyvä yleisrengas. Mä ääristetään sanoa, kaikki renkaat on käytännössä hyviä yleisrenkaita, mutta tämä on niin kuin osoittautunut ja lunastanut paikkansa vuosien varrella mönkijöissä. Mudlitestä tekee hyvän myös se, että johtuen tästä kuviosta ja renkaan keveydestä, niin myös pienitehoiset koneet jaksavat hyvin pyörittää tätä kumia. Eli monesti kun mennään, palan korkeus nousee ja rengaspaino yleensä nousee samalla, niin jos puhutaan 400-500 kuutioista koneista, niin yleensä se kone ei jaksa sitten enää pyörittää sitä rengasta vaaditulla teholla, että se toimisi niin kuin se renkaan ominaisuudet halutaan toimimaan. Niin Mudliten kuvio on sellainen, että pienitehoisesti koneet jaksaa sitä pyörittää. Netistä löytyy tosi paljon videoarvosteluita, varsinkin tuolta jenkkipuolelta näistä Mudlitestä. Niistä näkee tosi hyvin, miten tämä käyttäytyy tosi pehmeässä maastossa. Jenkit tykkää käyttää tätä jostain syystä tosi paljon myös tuollaisessa suoajossa, mutta toki Jenkkilän mönkijäkulttuuri on tosi erilainen verrattuna Suomen mönkijäkulttuuriin, että Suomessa tätä rengasta ehdottomasti suositellaan suomalaiseen metsään, työkäyttöön. Työkäyttö yleisrengas, se on Mudlite. Kiva, kun kattelit tämän videon. Jos herää kysymyksiä, kommentoi alle tai laita viestiä Mönkijävarikon aspaan info@mönkijävarikko.fi. Nähdään seuraavalla videolla, joka on Mudlite 2.